Hyvää sunnuntaipäivää kaikille. Tänään on 6. sunnuntai pääsiäisestä ja meidän aiheenamme on Pyhän Hengen odotus. Luen Johanneksen evankeliumin luvusta 7. Juhlan suurena päätöspäivänä Jeesus nousi puhumaan ja huusi kovalla äänellä: "Jos jonkun on jano, tulkoon minun luokseni ja juokoon. Joka uskoo minuun, hänen sisimmästään kumpuavat elävän veden virrat, niin kuin kirjoituksissa sanotaan." Tällä Jeesus tarkoitti henkeä, jonka hänen uskovat tulisivat saamaan. Vielä ei henki ollut tullut, koska Jeesusta ei vielä ollut kirkastettu. Rukoilemme. On sana vahva. Odottakaa täällä nyt korkeudesta voimaa päälle maan. Taas Luojan henki liikut vetten päällä. Taas pyhän kosketusta kaivataan. Suo meidän täällä nyt jo yhtä olla, kuin Isän kanssa Kristus yhtä on. Ja samaan pöytään käydä sovinnolla. Hän meille loistaa lailla auringon. Aamen.